Tervetuloa taas Kuningaskunnan tuuli-ohjelmasarjan pariin. 2 edellisessä jaksossa olemme katsoneet sitä, miten Suomi on mukana ylläpitämässä ja pahentamassa Lähi-idän konfliktia rahoittamalla palestiinalaishallinnon opetussektoria. Yksi tämän palestiinalaisten ja israelilaisten välisen konfliktin ylläpitäjä on myös YK:n alainen pakolaisjärjestö UNRWA. Tässä jaksossa katsomme, miten konfliktin ylläpito UNRWAn kautta tapahtuu ja miten suomalaiset ovat mukana tukemassa sitä. Bassem Eid on palestiinalainen toimittaja ja ihmisoikeusasiantuntija, joka on itse varttunut UNRWAn pakolaisleirillä. Yeah. I born in 1958 under which I call it the Jordanian occupation in the old city in a neighborhood called the Jewish Quarter. I developed over there for something like 8 years. In June 1966, which means exactly 1 year before the 67 war, the Jordanian government decided to remove 500 Palestinian families from the Jewish Quarter and to locate them in a refugee camp in the north of Jerusalem called Shafat refugee camp. Tämä Shufatin pakolaisleiri on edelleen olemassa ja se sijaitsee Jerusalemin koillisreunalla juutalaisten asuttamien Friends Hillin ja Pisgatzevin välissä. Shufatin pakolaisleiri perustettiin vuonna 1965, koska Jordanian hallitseman Jerusalemin vanhan kaupungin juutalaiskorttelissa siihen asti toiminut UNRWAn pakolaisleiri Muaska oli epäkäytännöllinen. Jerusalemin vanhan kaupungin juutalaiskortteliin oli kuitenkin ehtinyt muuttaa asumaan myös tavallisia arabiperheitä ja myös heidät siis pakkosiirrettiin Shufatin pakolaisleirille. Now why the Jordanians took such kind of step exactly 1 year before the 67 war, nobody knows at all. I try to ask Jordanians, Palestinians, even Israelis. No one has an explanation why the Jordanians did so. Vajaan 5 kilometrin päässä Jerusalemin vanhasta kaupungista sijaitsevasta Shufatin pakolaisleiristä tuli sitten Bassemin koti ja hänestä tuli pakolainen oman kotikaupunkinsa sisällä. That's the last camp which established by UNRWA in 1966. Most of the camps in Gaza and in the West Bank has been established in 1950. So that was the last camp. I grown up and developed in that camp for 33 years, from 66 till 99. Shufatin leiri puolestaan on ainoa UNRWAn pakolaisleiri, joka on liitetty virallisesti osaksi Israelia. Se liitettiin Israeliin osana Jerusalemia 6 päivän sodan jälkeen. Bassem Eid muutti pois Shufatin pakolaisleiristä 40-vuotiaana. Mitä tapahtui? I look much more to the history of my family. I found that my grandfather died in a refugee camp. I found that my father died in the refugee camp. I decided that I don't want to die in a refugee camp. Why? Because I am a person who believes that the Palestinian refugees has been kept as hostages in the refugee camps in the past 70 years. And the one who should have to be blamed on keeping these Palestinian refugees as hostages in the camps is the international community, the UN, UNRWA, and the Palestinian leadership. So I decided
that I don't want to die in a refugee camp. And I succeed, during my work to buy a small apartment outside the camp. And I am living outside the camp since 1999. Pakolaisleiriltä lähtö itsessään oli hyvin yksinkertainen juttu. Most of the people in the camp are considered as an Israeli residents. So all of us are holding the Israeli ID, but we are still holding the Jordanian passport. So I have no problem, to move from the camp to outside the camp. I don't need any specific permits. Let's say neither from UNRWA nor from the Israeli government. I just made it in 24 hours. And on the next day, I went to the Israeli Ministry of Interior. I said, I changed my address. Here are the papers. And that's it, which is completely different, by the way, than any other refugee camp in the Arab countries. People in Lebanon today, the Palestinian refugees today who are living in refugee camps, has no right to leave the camp. And if they want to leave the camp, they need a specific permits from the Lebanese government. And such kind of rules are not exist under the Israelis. Vaikka Shufatin pakolaisleiri on Jerusalemissa, se ei ole mikään onnela. UNRWA ei ole ottanut tehtäväkseen pitää yllä järjestystä pakolaisleirien alueella. Shufatin leirissä on paljon aseita, huumeita ja korkeat väkivaltaluvut. Israel rajasi sen turvaidan ulkopuolelle vuonna 2004 ja sen jälkeen sinne on alkanut kertyä rikollista ainesta sekä Israelin että palestiinalaisten puolelta. Miksi useammat eivät sitten muuta pois leiristä? To buy an apartment out of the camp is very expensive. The apartment I bought in 1999 cost me $150,000. Today, it cost $350,000. You need money. You need a good salary to save money in turn to buy an apartment. UNRWAn tavoitteena ei myöskään ole ollut palestiinalaispakolaisten asuttaminen. Asuttamisen sijaan UNRWA on pian 70 vuotta ylläpitänyt konfliktia opettamalla pakolaisille oppia nimeltä Right of Return, oikeus palata. Se tarkoittaa sitä, että UNRWAn mukaan palestiinalaispakolaisten tavoite on palata nykyisen Israelin alueelle, ei asettua sille seudulle, missä he ovat asuneet jo 70 vuotta. Jos Bassem Eid olisi suostunut tähän UNRWAn oppiin, hän olisi yhä pakolaisleirillä odottamassa paluumuuttoa Jerusalemin vanhan kaupungin juutalaiskortteliin. Miten moni palestiinalaispakolainen yhä uskoo tähän UNRWAn opettamaan paluuseen vanhoille asuinsijoille? See, probably I think that the only one who is trying to use it as a political card is the Palestinian Authority. I visited most of the camps in Lebanon, in Syria, and in Jordan. I have my uncles living in refugee camps in Jordan. I think that 90% of the Palestinian refugees in diaspora believes that the right of return will never ever be applicable. Palestiinalaiset itse tekivät asiasta haastattelututkimuksen vuonna 2009. Kysymys oli, mitä UNRWAn leireillä arabimaissa asuvat palestiinalaispakolaiset kaipaisivat ratkaisuksi tilanteeseensa. 75% vastasi, että he kaipaavat kompensaatiota, kertakorvausta pakolaisuudesta, ei paluuta Israeliin. So if those people are ready right now for a compensation to rehabilitate their own life,
What is the international community is waiting for? Kansainvälinen yhteisö on kuitenkin jo 70 vuotta odottanut, että YK:n alainen pakolaisjärjestö UNRWA hoitaisi palestiinalaispakolaisten ongelman. Sitä ei ole tapahtunut, vaan sen sijaan UNRWAsta on tullut pahin pakolaisongelman ylläpitäjä. Sometimes people asking me, why UNRWA is not solving the problem of the refugees? I said for a very simple reason. If UNRWA will solve the problem of the refugees, then the 30,000 employees of UNRWA will become jobless and refugees. Why to solve it? Yli 99% UNRWAn 30 000 työntekijästä on nimittäin itse palestiinalaispakolaisia. Työpaikka UNRWAlla on ollut heille eläkkeineen elinikäinen lottovoitto. 4 vuotta sitten palestiinalaistyöntekijöiden järkytykseksi UNRWA rahapulan takia lopetti yhden projektin. Vastalauseena työttömiksi joutuneilla oli nälkälakko UNRWAa vastaan Nablusen torilla. اليوم يومنا 25 بالإضراب عن الطعام. This is the 25th day of our hunger strike. ايوه. وكالة الغوث بعد 12 سنة خدمة عند وكالة الغوث فصلتنا من عملنا لأنه حجة إنه ما في عندهم فلوس. 12 years after being working with the United Nations and doing services for the United Nations, we've been fired because of the reason that the United Nations and PROG, they don't have any financial money. احنا قضينا أقل واحد فينا 4 سنين. Each one of us have a big families, like 5 or 6 members in my family, and we've been serving the United Nations since at least 4 years or 12 years, And it's like too much. وأغلبنا يعني عنده قروض, عنده التزامات. They have lots of responsibilities, loans for the banks, and these things that have to be covered by the and instead of make us happy at that day, they make us sad as a human rights organization or as an NGO or a human rights organization caring about the humanity. UNRWAn työntekijöillä itsellään ei siis ole pienintäkään ajatusta ratkaista palestiinalaispakolaisten ongelmaa, koska koko heidän oma elämisensä on rakennettu sen varaan, että tilanne jatkuu ennallaan. I think that 60% of the yearly budget of UNRWA is going for salaries. And I think that UNRWA trying to keep the Palestinian refugees in the refugee camps in terms to assure their own income and their own salary. This is one of the major problems, in my opinion, is the funding, the unconditioned funding which is given by the international to UNRWA. By continue giving is such a huge amounts of money, I don't think that will solve the problem of the refugees. Suomi on yksi näistä uskollisista UNRWAn rahoittajista. Suomi myöntää UNRWAlle tällä hetkellä vuosittain 4,5 miljoonaa euroa juuri tällaista yleiskassarahaa, jonka käytölle ei Suomen puolelta ole asetettu mitään ehtoja. The Center for Near East Policy Research-järjestön perustaja David Bedein on tutkinut UNRWAn ongelmia jo 30 vuotta. Now the only way to change UNRWA is if the donor nations get involved and look at what's happening. I'm a social work professional, first and foremost, and when medical services are stolen in favor of military training, there's something wrong. When school books which advocate war in the United Nations facilities, that is a violation of every basic United Nations principle. Suomalaisten sponsoroima palestiinalaishallinnon vihakasvatus tulee vastaan siis myös UNRWAn kouluissa, sillä vaikka UNRWA on YK:n-alainen järjestö, se on päättänyt käyttää kouluissaan palestiinalaishallinnon opetussuunnitelmaa ja oppikirjoja. This year, the Center for Near East Policy Research conducted an extensive survey of all of the school books being used by UNRWA, the United Nations Relief and Work Agency. All 240 new school books. The school books are indoctrination of children to make war against Israel in the name of right of return
and right of return for the armed struggle. And that's what's wrong with it. Almost every page, there's a call for children to engage in jihad, holy war, and to sacrifice their lives for that purpose. There's never been a school system like this. Juuri UNRWAn pakolaisleirit ovat tälle Israelin vastaiselle vihakasvatukselle paras kasvualusta, koska UNRWA opettaa, että uuden pakolaissukupolven ainoa mahdollinen tulevaisuus on palata esi-isien vanhoille asuinsijoille, jonne on noussut nykyään israelilaisia kaupunkeja. Keväällä 2017 UNRWAssa yritettiin karsia opetussuunnitelmasta ja oppikirjoista räikeintä Israelin tuhoamiseen liittyvää ainesta, mutta suunnitelma kaatui palestiinalaishallinnon, Hamasin ja UNRWAn palestiinalaisten työntekijöiden ankaraan vastustukseen. Palestiinalaishallinnon opetusministeri Sabri Saidam tiivisti vastustuksen sanomalla, että me haluamme kasvatuksen, joka tuottaa vapautuksen. Vapautus tarkoittaa koko Israelin alueen valtaamista takaisin arabeille. UNRWAn pääsihteeri Pierre Krehenbühl rauhoitti tilanteen lupaamalla, että UNRWA on täysin sitoutunut palestiinalaishallinnon opetussuunnitelmaan eikä siihen tehdä mitään muutoksia. Suomi on keskellä tätä ongelmaa, sillä kaikista maailman maista juuri Suomi on palestiinalaishallinnon opetussektorin rahoittajamaiden puheenjohtajana vastuussa tästä UNRWAn kouluissa käytettävästä vihakasvatusmateriaalista. UNRWA itse ei myöskään pysty vastustamaan palestiinalaishallinnon tai terroristijärjestö Hamasin vaatimuksia, vaan kulkee niiden talutusnuorassa. Siksi avainasemassa ovat tätä YK-järjestöä rahoittavat maat. Yhdysvallat leikkasi UNRWAn rahoitusta vuoden 2018 alussa, mutta vajeen ovat täyttämässä muut maat ilman, että UNRWassa mikään muuttuu. Rahoittajamaat voivat kuitenkin vastuuttaa UNRWAa siitä, mitä se rahoilla tekee. David Bedeynillä on selkeä käsitys siitä, mitä muutoksia UNRWassa olisi tarpeen pikimmiten tehdä. There are 6 stages that Finland and other donor countries can take with UNRWA. First of all, you can't get rid of UNRWA because UNRWA is part of the United Nations General Assembly, and that's not going to change. What you can do is make very reasonable demands. Number 1, where there are school books which explicitly call for children to make war and to make jihad and to sacrifice their lives in an armed struggle, remove those school books. Number 2, in situations where there's terrorists, members of terrorist organizations who are teaching in the schools, those terrorists have to be removed. Number 3, it's no problem to ask that UNRWA get involved with efforts to encourage emigration from the camps. Right now they're stuck in the camps. Number 4, UNRWA has hired a killer, a man named Muhammad Asaf, to go around the world and encourage war against Israel. Number 5, there's no reason why UNRWA can't be encouraged and asked to provide a full report on the finances. What happens with the finances as they come in? And number 6, there's no reason why that there can't be a demand of UNRWA to engage in peace activity, to start a peace education program, which exists but has been vetoed by UNRWA. UNRWAsta on 68 vuoden aikana tullut kuin valtio valtiossa. Esimerkiksi niin sanotulla länsirannalla ovat UNRWAn elinaikana valtaa pitäneet ensin Jordania, sitten Israel ja nyt palestiinalaishallinto. Samaan aikaan UNRWAn toiminnassa ei ole muuttunut mikään. Se on hoitanut pakolaiset kehdosta hautaan ilman, että vallanpitäjien on tarvinnut ottaa heistä vastuuta. Israelin pääministeri Netanyahu on Bedeyniä toiveikkaampi siinä, että UNRWAn aika on tulossa päätökseen. It's not a question of defunding UNRWA, it's a question of
replacing UNRWA after 70 years, with an agency that will actually address the real needs of real refugees. There are millions of refugees around the world. They're all taken care of by the UN High Commissioner of Refugees and some other UN establishments, but only the Palestinians have a specific organization that is supposed to solve the refugee problem, in fact, perpetuates it. The perpetuation of the dream of bringing the descendants of refugees back to Jaffa is what sustains this conflict. UNRWA is part of the problem, not part of the solution. It's time to bring another organization into being. The ones that exist, they can do the job. Pakolaisleirin kasvatin resepti tilanteen purkamiseen on tällainen. The money that the international community is giving to UNRWA every year, which is $1.6 billion, if we will save this money for 10 years, imagine how many neighborhoods we can build for the Palestinian refugees. Imagine. And this is the only way to solve the issue of the refugees. Not by providing, stationery, or providing horrible education, or providing a little bit of health care. That will never ever solve the issue. I think that this is one of the major things that the international community must have to look into it today. And that's exactly what I suggested to the foreign ministry in Germany last week. I met with a very high chief employees in the ministry over there, and I told them how the issue of the Palestinian refugees must have to be solved. I think what kept the people in the camp these days is the economic situation. If these people will be one day compensated by the international community, I believe that the majority are going to run away tomorrow morning to build or to hire or to buy their own apartments outside the camp and to get a much better and normal life. Tällä hetkellä UNRWA kuitenkin vielä hallitsee palestiinalaispakolaisten elämää. I still have 6 brothers who are living there, which every 2 weeks, 3 weeks, I have to drive into the camp to go to visit them. UNRWAn määritelmän mukaan palestiinalaispakolaisia ovat henkilöt, joiden vakituinen asuinpaikka oli Palestiinassa 1. kesäkuuta 1946 – 15. toukokuuta 1948 ja jotka 1948 konfliktin seurauksena menettivät sekä kotinsa että elantonsa. Esimerkiksi Bassemin perheen ei siis koskaan olisi pitänyt päätyä UNRWAn kirjoihin. UNRWA ei kuitenkaan ole turhan tarkka pakolaisten kirjaamisessa. Probably thousands of Palestinian refugees almost died, and their names are still exist in the records of UNRWA. You know that since 20 years ago until today, UNRWA never ever conduct any kind of census in any refugee camp. Palestiinalaispakolaisia on siis oikeasti paljon alle UNRWAn ilmoittamien tietojen. Esimerkiksi Libanonissa on UNRWAn mukaan 460 000 palestiinalaispakolaista. Kun Libanonin hallitus sitten joulukuussa 2017 julkaisi virallisen väestölaskennan, Libanonissa olikin vain 175 000 palestiinalaispakolaista. Länsirannalla puolestaan UNRWA kertoi vuonna 2017 pitävänsä huolta 1 miljoonasta ihmisestä. Heistä 200 000 ei UNRWAnkaan mukaan ole kuitenkaan palestiinalaispakolaisia, vaan järjestön listoille muuten joutuneita ihmisiä. UNRWAn mukaan Länsirannan palestiinalaispakolaisista 220 000 asuu pakolaisleireillä.
Leireillä asuvien määrä perustuu UNRWAn tilastossa kuitenkin pakolaisten itsensä ilmoittamiin tietoihin, ei todelliseen laskentaan. Kun palestiinalaishallinto 10 vuotta sitten järjesti väestölaskennan länsirannalla, se löysi länsirannalta vain 600 000 palestiinalaispakolaista. Heistä vain 120 000 asui pakolaisleireillä. Edes Bassem Eid ei ole onnistunut pääsemään pois UNRWAn kirjoilta. A month ago, I went to the head of the camp and I found that I am still registered over there as a refugee with my wife and my children. And I get, since 99, I get no one penny from UNRWA. But they want to keep me registered in the camp to get more money from Finland. So I want to tell the Finnish, please trash my name from the list of UNRWA. Trash it. I am not refugee anymore. I am not refugee anymore. Suomi on yhtenä UNRWAn rahoittajamaana siis mukana pitkittämässä Lähi-idän konfliktia ylläpitämällä tätä hyvin keinotekoista palestiinalaispakolaisten ongelmaa ja vihan lietsontaa Israelia vastaan. Pakolaisongelma ei ole ratkaisematon, kun länsimaisia rahoittajia totuus alkaa kiinnostaa. Rukoillaan vielä yhdessä. Isä rakas, avaa suomalaisten silmät näkemään valheiden ja huijauksen läpi. Suo armossasi maamme olla mukana tukemassa arabeja siinä kutsussa, joka sinulla on heille. Poikasi Jeesuksen nimessä. Aamen.